että väistyvä johtaja huilaa hetken eikä oikeastaan niin kuin esiinny parrasvaloissa. Ja näin kaikki ajatteli, että Sauli Niinistö toimii sen takia, että hän on semmoisen arvokkaan valtiomiehen perikuva. Mutta on olla. Uskot että siinä on edes prosentin mahdollisuus, että Niinistö on ottanut tämän pestin vastaan ihan to fuck around? Koska niin kuin tässä nyt spekuloitiin, niin voisi olla, että välit ei välttämättä ole olleet ihan kaikista kaverillisimmat. Se voi olla,